Siis mitä? Ethän sä voi muuttaa tänne, kun sä asut siellä Espanjassa. Minä sanoin sille malle adies, kun minusta on paljon tärkeämpää tulla tänne pitää huolta sinusta. Ja sinusta kanssa. Mut kun me pärjätään täällä. Mun isäpuoli Sebastian asuu tuolla yläkerrassa. Se kyllä kattoo meidän perään. Noi. Sehän se on yhtä hyvä kasvattaja kuin äitinsä. Ja mistä kumpikaan tiedä, millaisia pippaloita täällä pietää. Mä lupaan, että se ei toistu. Mm-hmm. Siis muutenkin me piti vaan sivistyneesti maistella pari eri viiniä. Mm. Kun sitä sivistynyttä viinaa sattuu olemaan vaan useampi repullinen. Äitiskin oli niin hyvillään, kun kuuli, että minä muutan tänne. No ainakaan sun ei tarvitse muuttaa Ruotsiin. Siinä sulla on viksu kaveri. Ymmärtää heti, että mikä tässä on kaikkein tärkeintä. Oi että, kun täällä tulee. Meille tulee niin mukavaa, niin mukavaa. Ei olisi koskaan pitänyt kertoa Kallelle tästä mun syövästä. Senkö takia sä luulet, että sekoilee? No höpsähtihän teidän Paulakin, silloin kun Annika kuoli. Ja Kallella on ollut muutenkin ihan hirveä vuosi. Niin, eikä se ylilääkäriksi nimittäminen varmaan helpottanut asiaa. Ja Jenni kuoli. Niin Jenni ja Kalle oli tosi hyviä ystäviä. No, se rankkaa kuolemaa tulee joka tuutista. Mun olisi pitänyt tajuta jo kauan sitten, että kaikki ei oo hyvin. No mut hei, ethän sä nyt voi kurkistaa toisen ihmisen päässä. Mutta kun mä sain vihjeitä. Kalle oli vienyt Liisan haudalle sellaisen kortin ja kirjoittanut siihen sellaisen runon, mitä Liisa lauloi aina. Niin. Mä luulin, että Liisa olisi kirjoittanut sen kortin ja että Liisa olisi käynyt siellä haudalla. Kalle oli silloin jo katkeamispisteessä ja mä en huomannut mitään. Ihan turhaan se soimaa tittees. Nyt kun sä oot havainnut ongelman, nyt sä vaan korjaat sen. Miten? Esimerkiksi turvaudut ammattiapuun. Niin mäkin tein Paulan kanssa. Enhän mä nyt voi Kalleja viedä mihinkään hullujen huoneeseen. Mun täytyy vaan arvioida, miten paha tilanne on. Ja tehtävä sen jälkeen päätökset. Mä joudun koko loppuelämäni asua tässä huoneessa, koska muu kämppaa mummin. Bileet peruutu taas vaihteeksi. Ehkä Ulla rauhoittuu, kun se huomaa, että teillä on kaikki hyvin. Sä et tunne sitä. Se laittaa meille varmaan kotiin tuloajat. Etkä sä saa enää hengaa täällä. Niinpä. Yleensä vanhemmat daamit kyllä digaa meitsistä, mutta Ulla on vissiin vähän kovempi luu. Älkää nyt heti masentuko. Voisit olla hetken ees hiljaa. Ilman sun isoa suuta me ei oltais tässä sopas. No ite käskit mun vastata puhelimees. Edelleenkään mä en käskenyt sun kertoa, että Helena ja nää asut täällä. Mä pyysin jo anteeksi. Mitä muuta mä voin tehdä? No esimerkiksi häipyy. Tule. No selvä. Mun himassa ei sentään ole noin hemmeti ankeita. Ei tuota tahtia, toi salaatti on valmis ehkä huomenna. Ihan sama. Ei mulle kuitenkaan maistu. Maistuiskohan sulle paremmin, jos me kutsuttaisiin sun uusi ystäväs kylään? Miska vai? Ei mulla ole sen numeroa. Eikä mua muutenkaan kiinnosta. No entäs Lari? Ootsä kuullut siitä mitään? Onkohan se vielä siellä lehitysleirillä? Olkoon missä on. Ootsä tosiaan sitä mieltä, että teistä ei voi tulla enää mitään? Johan se on moneen kertaan nähty. Mä en enää jaksa toivoa, että se muuttuu. Sulta ei taida olla kuitenkin sitä vielä vähän ikävä. Miksi olis? Niin, oliko sulla jotain asiaa vai miksi sä pyysit? Joo, oli. Mä oon päättänyt suostua niihin kantasoluhoitoihin. No, se on oikein päätös. Mutta siihen liittyy yksi ehto. Mä haluan, että sä muutat tänne mun luo asumaan. Mua pelottaa se, että miten mä kestän ne hoidot. Ties minkälaisen verenmyrkytyksen mä taas saan. Kyytän jossain yksin kuoleman kielissä ilman, että kukaan huomaa. Ei sulla ole mitään hätää. Sä oot akuuteimman vaiheen joka tapauksessa sairaalassa. Niin, mutta entäs niiden hoitojen jälkeen? Tämä pelkkä odottaminenkin jännittää jo niin vietävästi. Ties vaikka peruisin hoidon. Ei, et rupee nyt muuttaa mieltäsi.
On sellainenkin. Voi tulla mieleen. Yksin kun oon. Niin yksi. No voin mä tänne muuttaa, jos se siitä on kiinni. Sopisiko sulle jo tänään? No maltaisit sä vaikka huomiseen. Mun pitäis varmaan pakatakin. Ah. No eiköhän se käy. Ei kai tää yhdestä yöstä sen hullumoks mee. No ei varmaan niin. Roni, voitko panna hiljemmalle? Nyt mä kadun, että mä otin ton teinin tänne asumaan. Hei Roni, nyt ihan oikeesti! Huusit sä mua? No todellakin huusin. Laita tuon sun mekkala vähän hiljaisemmalle. Ja älä jätä näitä sun vaatteita lojumaan joka paikkaa. Oliks vielä jotain muuta? No ei varmaan. Hei Roni, onks sulla kaikki ihan kunnossa? Tuskin saa kiinnostaa. No kerran nyt mulle, kun mäkin oon aina sulle avautunut. Mä mokasin yhden jutun ja nyt mun kaveri joutuu kärsimään. No mut oliks se vahinko? No sit se voi varmaan vielä selvittää. Tuskin. Tää oli vähän hiilenä mulle. No kyllä hyvätkin ystävät voi välillä ottaa pahasti yhteen. Tai aina riidat saadaan kuitenkin sovittua. Niin, ihan niin kuin me. Toi heitti mua mapilla päähän ja me ollaan silti vielä ystäviä. Hei, sä oot päässyt pois neljän seinän sisältä. Joo, piti vähän tuulettaa ajatuksia. No siitä se lähtee. Hei, Jontan. Voitaisko me vähän jutella kuntosalituurauksesta? No, te tulkaa sisälle juttelemaan. Mä laitan meille ruokaa. Mun täytyy mennä pelaavia ton Severin kanssa pleikkaan. Mä menen varmaan tästä suoraan himaan. Okei, okay, no mut näin myöhemmin. Älä nyt sanoa, että mennä perun meidän diiliin. Päinvastoin. Mä en muuttaa pois Helsingistä. Ah, jaa. Loppuks sit Nalle kamerassa patterissa vai? No ei loppuna. Piti vähän muuttaa suunnitelma. Mä en muuten koskaan pysty unohtamaan otsaita. Okei, no. Ei tarvitse pelkää, että mä ainakaan estelisin sua. Niin mä ajattelinkin. Sua ei varmaan haittaa, että mä oon mahdollisimman kaukana sinistä. Ei, sekään nykyään niin kuumana muuhun, että susta ei enää mitään vaaraa. No ihan mitä vaan. Mulla olisi muuten muutakin asiaa sulle. Ostaisit sä mun kämpän? Ei ole ainakaan pitkä muuttomatka. Mietin rauhassa. Täällä on liian pitkä. Mä tarvin käsiä mun lähtöön. Siis mihin sä oot oikein lähdössä? Mennät sä kiertämään maailmaa vai? Voi olla. Älä puhu tästä kenellekään. Ei edes Sindille. Mm. Entäs tää nallukkaus menossa? Kuntosalille. Niin, kun tää on tällainen möhömaha, niin tää pitäis vähän reenata. Ja Oliveri pitäis tulla nyt syömään, jotta pääsee kohta nukkumaan. Tuohan nyt. Moi, kiva kun tuli. Maistusko iltapala? Ei. Mitä asiaa? No. Ihan sellaista, että musta olisi kiva, jos sä yrittäisit olla Isabellaan kohtaan vähän kohteliaampi. Me ollaan taas yhdessä. Mä ajattelin kertoa sulle ensimmäisenä. Onnea vaan teille. Varo, ettei sä ajaa sunkin päältäs. Miten sä kehtaat? Mikä sun jätkä vaivaa? Ite kritisoit mua vähän aikaa sitten siitä, että mä kohtelen Isabellaa huonosti. Nyt sä oot ite tollanen tollo. Mä vaan just tajusin, että ihmiset ei muutu. Ja vaikka toiset kuinka haluis. Elias ei tule koskaan hyväksymään. Mikä musta tuntuu tästä vaivassa kuin vuosi? Joo, voi olla, että mä asun siellä faijan luona nyt pidempäänkin. Katsotaan, miten ne hoidot etenee. Sä olet niin huolehtiva poika. Pidäthän sä mut ajan tasalla. Joo, pidän. Hei, nyt mun pitää lopettaa ennen kuin Katarina tulee.
Voikaa hyvin. Joo, moi. No niin, tässä olisi sitten sun loput shampoot ja partahöylät sun muut. Okei, kiitti. Mä luulin, että mä keräsin kaikki. No, sä voit ottaa tämän vaikka semmoisena viimeisenä palveluksena kämppikseltä. Vähän haikea olo lähtee. On tää kieltämättä aika outoa. Vähän haikea olo lähtee. On tää kieltämättä aika outoa. No, enpä ole häiritsemässä suojajiiriä. No, etkö se nyt sen takia lähde? En. Isä tarvii mua nyt. Munkin on parempi olla siellä huolehtimassa siitä. Saman katon alla. Kantasaluhoito, se on kyllä rankka prosessi. Ihan koko perheelle. Niin on. Mä aion tehdä kaikki niin, että isä tulee kuntoon. Ismo, mitä sä oot törsänä? Ei, nää on Kalleen varten. Mä sain sen suostuteltua asumaan mun luo. Pääsen vähän paremmin tarkkailemaan sitä sinne, you know. Miten sä sait sen yli puuttua? No mä esitin sille, että mua pelottaa ne kantasoluhoidot. Niin? Mehän onkin ihan pikkujuttu. No, jos jo totta puhutaan, niin mä oon niistä ihan kauhusta jäykkänä. Ei, sä voit vaikka parantua. Siitä en tiedä. Mutta ainakin mä teen kaikki, että Kalle tulisi kuntoon. Ai jää. Mummi on lenkillä. Täällä olikin ihan hiljasta. Mitäs tää nyt on? 5-4-3-2-1. Puuroa! Aamiainen on päivän tärkein ateria. Noudattakaa numerojärjestystä, niin saatte masut varmasti täyteen. Terveisin mummi. No ihme, et se ei määrännyt istumapaikkoja. Paitsi, tota niin. Ronni saa niin kärsii tästä. Se oli teille sille aika tyly. Hei, se oli vasta alkua. Ei kostaminen auta mitään. Ite kostit Eliakselle siitä larjutusta. Ja Heidille siitä Jannen hoidosta. Mä hakeen mun laukun. Laitan menee ennen kuin Ulla tulee takas. Se laittaa meidät siivoutta tai muuta kivaa. Se olisi mulle aika tärkeetä, että sä hyväksyt Isabella. Mä en vaan tajua, mitä sä näet siinä. En mä tajua sitä aina itekään. Olisiko se nyt liikaa pyydetty, jos sä vaan koittasit tulla toimeen sen kanssa? Ei kai sitten. Mä voin luottaa siihen, että sä jatkossa oot ihmisiksi. Joo. Mä olin eilen muutenkin huono tuolla. Mä vähän ajattelinkin. Saanko kysyä miksi? Mä oon pettänyt Lariin. Jumalauta. Eikö sun toikin geeni multa periä? Mikäs sitten? Homogeeni vai? No lähinnä tarkoitin tätä komeita ulkomuottoa. Mä en haluis valehella Larille. Mut jos mä kerron, niin sit se ei ainakaan enää puhu mulle. Sä oon muutenkin halunnut unohtaa koko jätkän. Yrittänyt jo 100 kertaa. Miks mä en pysty siihen? Hyvä kysymys. Mäkin yrittänyt eroa Isabellasta, mutta enpä vaan päässyt. Sä oot tosiaan antanut mulle kaikki voittajapiirteesi. No mites meinaat sä vielä nähdä sitä toista jamppaa? Mulla on ihan kauhea ikävä, Lari. No sit varmaan ei kannata huudella hirveästi tosta asiasta. Hurmaat sen Lari itsellesi takas. Moro. Moi. Miettinyt sitä mun tarjousta. Joo. Mun mielestä tuntuis vähän oudot, että mä asuisin sun eksän kanssa sun vanhassa kämpässä. Mut tilanne on nyt ihan eri. Se on sun uusi nainen. Ja se ois sun uusi asunto. Niin. Mut ei me olla puhuttu edes vielä mistään yhteenmuutosta. Ai. Ja mä kun ajattelin, että sä ymmärtäisit sijoitusten päälle, mutta jos ei toi mun arvokämppä kiinnosta, niin kyllä mä löydän sille joku toisen ostajan. No älä nyt viitti, sit Cindykin joutuis muuttaa pois. So? No paljon sulla on pyynti siitä? No mitä sä meinaat tehdä sitten, jos se rupee soittelee kummitukselle?
No en ole ehtinyt vielä ajatella asiaa. Ei, nyt se tulee. Tervetuloa kotiin. Jaha, oot säkin muuttanut tänne? En, emmitti. Rupee Liisa ajattelee levottomia. Hienoa, että sä tulit tänne. Joo, täytyyhän jonkun pitää isää silmällä. Niinpä. Jos mä ilpasen tästä näin. Niin... Niin, minnes mä nyt sitten majoitun? No joo, sun huonees on tuolla, mutta ennen kuin sä meet sinne, niin... Tässä on sulle tällaiset. Jaha. Mä ostin sulle uuden sängynkin. Parhaan, mitä kaupasta saa. No, kiitti. Niin. Mä vaan haluan, että sulla olisi täällä mahdollisimman hyvä olla. Eiks mun ollut tarkoitus pitää susta huolta, eikä päinvastoin? No juu, juu, juu. Mutta se on vaan niin... mukava saada sut takas kotiin, poika. Kiva, kun pyysit, isä. Joo. Niin. Oli pakko karata himmasta ennen kuin ulleskeksin jotain muuta meidän pään menossa. Ollaan aina noin skitsu. Ai onko? Kuule, kerran sillä vaarilla oli semmonen tappelu, että se oli jakanut koko kämpän kahtia teipillä. Ihan jääkaappia myötä. Just siisti meno. Kiva, että jollakin on siisti meno. Sä et sentään joudut asua senkaan. Otat no, ihan syvältä. En mäkään oikein osaa ohjelmassa, kun tottunut hengaa teillä. Onks toki nyt ihan pakko rekentää? En ois ikinä uskonut, että susta tulis tollanen kusipää. Mitä sä nyt selität? Mitäköhän? Sä soitit mun faijalle ja kerroit sille, että mä oon Helsingissä. Ja sai mut tajumaan, että jos jostain oikeesti välittää, niin siitä pitää pitää kiinni. Ihan sama, mitä muut ajattelee. Koskeeks toi myös Laria? Okei, no nyt mä ymmärrän. No niin, hieno juttu, että saatte Larin kanssa sovittua silloin, kun sä kävi täällä. Milloin sä täällä on ollut? Mulla yks aamulla jos duunia, niin mä päästin sisään. Sä varmaan nukuit vielä silloin. Koska? Sä taisit just edellisen päivän käydä etsiä sitä sieltä leiriltä. Huomenta. Huomenta. Missä sä kävit? Amadeuksessa. Saatteko tänne sovittua? Mitkä? No ne työvuorot. Joo, saatiin. Kiva, kun te tuutte Jonatanin kanssa paremmin toimeen. Mä oon kiva nähdä sua piirtämällä tuulella. Mm. Sä sait mut järki. Eli paasaaminen kannatti. Hei, mä lähden töihin. Moi. Kuvaa vielä rauhassa. Isi hoitaa vielä vähän asioita. Sen jälkeen me kaksi lähdetään kauas pois.